Tervehdys ja tervetuloa taas Reppuselkään. Ne, jotka ei tunnista, niin takanahan on tietysti Saanatunturi, joten Käsivarren erämaassa sitä tällä kertaa ollaan. Ja kello on nytten illalla jotain 9 ja 10 välissä. Ja ajoin tänne just 14 tuntia tuossa yhtä soittoa ja nyt sitten kävelen jonkun matkaa tässä, mitä valoa riittää ja jaksaa, alkaa vähän nälkä olla, niin sitten pistän leirin pystyyn ja huomenna sitten varsinaisesti aloitetaan vaellus täällä. Mä menen tässä alkuun tätä kalottireittiä ja sitten sen jälkeen lähden omille poluilleni tuolta. Ja 9 päivää olisi mulla aikaa tässä Käsivarressa sitten vaellella edestakas. Katsotaan mitä kaikkia paikkoja mä sitten päädyn täällä katsomaan. Pieni vasa siellä mukana. Huomenta. Täällä sitä on heräilty nyt siis uuteen päivään. Tänään on lauantai. Ja tässä just karttaa vilkasen, koska mullahan on ihan super huono nimimuisti, että mikä tämä paikka oli, missä minä olen nyt. Tämä järvi. Ei se edes näe mun kartalla, kun mun kartta taiteltuna väärinpäin. Mutta siis Sahkalijärvi. Ja siitä sitten meni vähän niinku ohi siitä Sahkalijärvestä. Ja tulin yhden tämmösen joen varteen rantaan, mihin laitoin sitten teltan yöksi. Ja tää joki laskee siihen Sahkalijärveen. Nyt mulla on siis tässä sitten aamukahvia minun hienosta kuksestani, minkä minun puolisoni minulle teki. Ja tai siis kuksa ei ole tehty, vaan siis nämä kuviot on hänen tekemiään. Ja sitten mulla on aamupalaksi hapankorppua ja voita. Voin levitys on äärimmäisen haastavaa ollut, koska se on tietysti aika kylmää. Illalla oli aivan ihana sää. Piti sataa koko ilta, mutta sitten ei satanut silloin, kun mä tänne lähdin ja ei oikeastaan tuullut, ihan jotain yksittäisiä pieniä tuulenpuuskia oli, mutta tosi vähän. Ja muutenkin kaunis ilta siinä sitten kävellä. Niin oikein hyvä keli. Yöllä sateli välillä ei. Ja nyt just ei sada, mutta tänään pitäisi sataa enemmän tai vähemmän. Ja tänään olisi tarkoitus sitten suunnata tonne Saarijärven kämppää kohti jonkun matkaa ainakin. Ja sitten lähteä siitä omille teille tonne Norjan puolelle. Saa nähdä, että pääseekö siitä käytännössä ennen sitä, että menee sinne Saarijärvelle asti. Se voi olla, että ei välttämättä, mutta tuossa saattaisi olla yksi semmoinen kapea kohta, mistä voisi päästä. Niin käyn ainakin katsomassa, että pääseekö siitä. Ja sitten lähden menee Kodejärveä kohti. Se on semmoinen paikka, minkä mä oon jostain syystä aika pitkäänkin halunnut nähdä, en tiedä miksi. Sitä ei oikein missään niinku vaellusvideoissa ole hirveästi näkynyt, mutta jostain syystä mua outtaa se. Niin siellä käyn ainakin sitten tällä reissulla katsomassa. Tosiaan 9 päivää nyt sit aikaa täällä tallustella. Ja
eilen oli ihan hauska kohtaaminen tuossa, kun lähdin tänne silleen reippaasti, että pääsee valosan aikaan jonkun matkaa kulkemaan ja rinkkaselkää ja sitten autolta lähdin raahautumaan. Mielestäni kauheata ravia. Ja sitten puuskutin jotain ylämäkeä siinä ylös ja rupesin kuuntelemaan, että niinku ihan kuin takaa kuuluu joku ääni ja pysähyin ja käännyin katsomaan, niin sieltä semmonen vanhempi herra kiitää minusta ohi, tervehtii iloisesti ja jatkaa matkaa ja ei niinku vaikuttanut edes hengästyneeltä ja itse siinä niinku verenmaku kurkussa yrittää olla saamatta sydänkohtausta siinä mäessä. Mutta puolustuksekseni voin sanoa, että hänellä ei ollut rinkkaa. Mutta vähän tuli kyllä semmoinen, että onko mä näin huonossa kunnossa. Mutta joo. Mullahan on niinku rinkan paino on aika merkittävä mun kokoon nähden, kuten ehkä tosiaan jo mun YouTube-nimimerkistäkin voi päätellä, niin olen aika pienikokoinen. Niin rinkan painohan on siis melkein 1/3 mun kehon painosta. Että kyllähän se tuntuu. Mut joo, nyt tosiaan sitten nautitaan aamukahvia ja aamupala ja koitan vielä vähän tästä näyttää ulkopuolelta, että mitä minä tässä katselen. Tässäkin on ihan hienot maisemat. No niin, katsotaan sitten vähän tämän päivän suunnitelmia. Elikkä me ollaan nyt tämän joen varrella. Tässä näin jossakin. Ja nyt sitten lähdetään tosta takaisin. Ja sitten lähdetään kalottireittiä pitkin. Ja kohti Saarijärveä. Täällä voisi olla ehkä potentiaalinen ylityspaikka jossain kohtaa, mut jos ei oo, niin sitten täältä näin ja sitten lähtee tänne pohjoiseen päin. Täytyy vähän katsoa, että mihin asti tänään menee. Tähän on varmaan joku 5,5 kilsaa. Niin siinä voisi ainakin sitten vähän syödä ja miettiä, että mistä sitä menee. No niin, aamupala olisi syöty. Ja mä tässä vähän katselen, että miten mä tätä mun rinkkaa nyt sitten lähden pakkaamaan. Mutta mähän tein eilen siis ihan järkyttävän virheen. Toissapäivänä, koska mä pakkasin rinkan toissapäivänä. Mutta siis mä olin pakannut mun herkut tonne rinkan pohjalle, tai siis en ihan rinkan pohjalle, mutta siis etutaskun pohjalle. Ja eilen sitten kun mä lähdin tänne käveleen, aamulla ei ollut vettä, kun mä ajattelin, että no mä otan jostain joesta. No enhän mä tossa matkalla mitään ottanut, kauhean jano. Sen lisäksi mulla ei ollut niinku yhtään energiaa. Ja sit kun mä pääsin vihdoin tähän niinku telttapaikalle, niin siis mä vaan niinku tärisin siitä energian puutteesta. Mulla ei ollut kylmä, vaan mä vaan niinku vapisin siitä, että mulla ei ollut energiaa. Ja sit siitä kauhealla kiireellä ensin teltta pystyin, koska vähän uhkaili sitä sadetta ja sitä itse asiassa satokin vähän sitten, kun sain teltan pystyyn. Mutta mun tio sit hirveällä kiireellä tekee ruokaa, että saa energiaa. Koska en tosiaankaan jaksanut kaivaa mitään suklaata tuolta rinkasta siinä matkalla. Siinähän ei turhia sitten pysähdelty. En pysähtynyt varmaan kertaakaan muuta kuin katsomaan sitä ohittavaa miestä. Ja kertaalleen karttaa. Mutta nyt tästä eteenpäin mennään vähän rauhallisemmin ja mulla ei ole mikään kiire. Niin mä sitten
ihan omassa rauhassa tuolla kuljen. Ja mitäs kello on nyt? Vähän yli 10 aamulla. Niin nyt mä tosiaan vedän tästä romut rinkkaan ja sitten jatkoin matkaa. Mä lähdin nytten täältä omille poluilleni. Menen katsomaan, että pääseekö tuolta takaa tuommoista pienestä joesta yli. Mutta olen siis täällä, missä ei ole polkuja eikä mitään. Lähin järvi on siis tuolla. Okei, vesi on aika matalalla. Mut täällä on airot. Ehkä tänne on joskus joku vedenpinta yltänyt, mutta ihan mielenkiintoista, että miten nämä ovat tänne päätyneet. No niin, joki on ylitetty. Ja mä tunnen nopeasti rinkkaan. Ajattelin, että mä tässä nyt sitten syön vähintäänkin ja mietin sitten, että mitä teen, että jatkanko matkaa vai etinkö tästä leiripaikkaa, kunnes tuolla ja tuolla on aika tummaa pilveä ja taivas valuu, eli siellä siis sataa jo ja se tulee tänne päin, joten tuli vähän kiire sitten laittaa ensin leiri pystyyn. Ja nyt mä haen vettä ja teen ruokaa rauhassa teltassa ja jään varmaan tähän sitten seuraavaksi yöksi. Mut nyt ainakin ensin ruokaa, koska kauhea nälkä. Nyt on saatu ruuat tehtyä ja syötyä ja kahvitkin keittelin ja join jo. Ja nyt sitten keittelin vielä vähän teetä. Aika kylmä tuuli iski tossa, kun rupesi niitä sadepilviä tuolta työntämään. Ja ensimmäiset sateet tulikin itse asiassa siinä kohtaa, kun sain sitten itseni ja kamat telttaan. En ehtinyt vielä edes laittaa ruokaa tulemaan. Niin hyvä ajoitus. Tänään ei ole tullut matkalta juuri kuvailtua. On ollut jotenkin vaikea kulkuista tuo maasto. Mä en ymmärrä, että miten jotkut vetää kalottireittiä niin kuin joku 30 kilsaa päivässä. Siis toihan on ihan järkyttävässä kunnossa. Tai siis niin kuin, siellä pitää koko aika katsoa jalkoihin, että mihin astuu. Ja sitten se oli nyt vielä niin kuin tosi semmoista mutasta ja märkää ja niin kuin liukasta. Että sai oikeasti katsoa, että mihin jalkansa laittaa ja mihin painon voi laittaa niin, ettei liukastu. Mutta sitten kun tuosta lähin omille poluille, niin tosiaan tulin katsomaan, että josko tästä pääsisi yli tuosta joesta, mikä tuossa on karttaan merkittynä. Ja siitähän tuli yli, että heilahti. Toinen vaihtoehto olisi ollut se, että olisin palannut takaisin sinne reitille ja jatkanut Saarijärvelle asti ja sitten sieltä lähtenyt niin kuin Norjan puolelle ja yli. Mutta tällä hetkellä siis olen Norjan puolella ja en muista tämän vaaran nimeä, minkä juurella olen, mutta tämmönen ihan pieni. Nyt sitten tosiaan tässä vietetään tämä ilta ja sitten huomenna jatketaan pohjoisen suuntaan. Tässä Norjan puolella siinä menee muutamia järviä ja jokia niiden välissä, niin seuraillaan vähän niitä. Ja nyt minä vain yritän täällä sitten parjeta ja olen kovin herkkä palelemaan. Tuo ruoka, mulla oli joku tommonen
kuskus, pata tai joku tämmönen. Niin itselleni varsinkin muistiin, että ei enää. Oli tosi tulista. Mä en pysty niinku juurikaan mitään tulista syömään, koska mulla alkaa närästää tosi herkästi. Niin saa nähdä, että joutuuko ottaa tänään sitten närästyslääkettä, mutta mulla on niitä mukana. Mutta sen lisäksi sen hauduttaminen kesti jotenkin ihan tosi kauan. Sitä olisi pitänyt varmaan niinku keittää, mutta mun mielestä siinä pussissa luki, että niinku, et hauduta siellä pussissa, mutta sitten mä hauduttelin sitä tuossa kattilassa ja näin, ja vaikka se tuntui ihan lämpöiseltä ja kaikkea, niin se ei vaan niinku jotenkin pehmennyt. Ja sitten kun mulla oli kauhean nälkä, niin sit mä vaan söin sen silleen niinku puoli raakana, kun mä olin varmaan jo vartin ottanut, että se pehmenisi. Joo. Mulla oli tänä aamulla jäätäviä vaikeuksia saada pakattua rinkka. Mä en tiedä mitä siinä taas kävi. On tosi usein käynyt näin. Et kotona kun mä pakkaan, niin ne menee ihan hienosti sinne. Ja sit mä muistan, että mihin järjestykseen ne kannattaa laittaa, että ne menee sinne nätisti. Ja sit aamulla niinku, ei vaan tila riitä. Ei millään. Vaikka mä laitan ne samalla tavalla ja vaikka yritän kaikki paine- tai tommoset niinku kompressiopussit ja nää, niin vetää tosi tiiviisti pakettiin ja pakata kaikki niin kuin makuupussit ja kaikki tosi tiiviisti, niin ei siltikään mennä tänä aamuna riittää, että mä muutamaan kertaan jouduin sen rinkan pakkaamaan ja sitten mä jo luovutin ja sitten mä heitin vaan osan tavaroista roikkumaan siihen ulkopuolelle. Onneksi mulla on aina karabiinihakoja mukana ja sitten noita tämmösiä niinku pusseja, missä mulla tavarat on, niin näähän saan roikkuu tosta rinkasta muutenkin ton klipsin kanssa. Niin ne sitten killu siinä rinkassa kiinni kaikki loput, mitä mä en saanut sinne sisälle. Ehkä huomenna menee taas vähän paremmin, mutta ainakin positiivista on se, että rinkka tyhjenee tässä matkan varrella, että kun sieltä syö sälää pois, niin tulee tilaa ja joku voi ehkä kutsua minua hulluksi. Voin ehkä itsekin kutsua itseäni hulluksi. Mutta siis minähän raahaan tänne myös maitoa, koska kahvi on mulle äärimmäisen tärkeää, varsinkin henkisesti. Niin mä tarviin kahviin maitoa. Ja mä oon yrittänyt kaiken maailman maitojauheita ja kaikkea, mutta ne ei vaan maistu samalta. Niin sitten mulla on tommosia pieniä niin kun, iskukuumennettuja näitä 2,5 desin purkkeja. Nytkin mulla on siis 8 tuollaista purkkia mukana, että kyllähän ne tilaa vie ja painoa tuo, mutta se myös sitten vähenee matkan aikana. Ja tyhjänähän nuo ei paljon kuitenkaan vie tilaa eikä paina, kun ne voi litistää semmoiseksi tiiviiksi. Niin sinänsä se on niin tärkeää, että kannan varmasti jatkossakin maitoni mukaan vaelluksille. Mutta tämmöistä tähän väliin. Nyt tässä sitten pidellään tuulta ja nyt just ei sada, mutta sitä sadetta on luvattu niin kuin kuuroittain koko ilta. Että kyllä siellä aika tummilta pilviltä taas näytti, kun vilkasin äsken pihalle. Varmaan kohta taas sitten satelee. Mutta joo, katsotaan mitä keksin teille vielä tänään höpötellä vai keksinkö mitään. Ehkä palaamme, ehkä emme. Lähdin tässä pienelle kävelylle ja sitten huomasin, että täällähän on ihmisiä. Ovat toki toispuoli jokkea, mutta siellä näkyy kaksi telttaa, missä on sormi tuolla. Ja sitten tuolla näkyy tämmönen vaalean vihreä piste. Niin se on myös jonkun teltta.
Olen täällä aika kaukana. Mutta sinänsä aika lähellä, kun kuitenkin ollaan polvilta poistuttu. Ja siellä on minun pikkutelttani sitten. Oikeasti aika iso teltta. Mutta mukavan kokoinen. Huomenta. Se olisi nyt sitten sunnuntai-aamu. Ja tässä keittelin just aamukahvia ja aamupalaa. Aamupalana tänään on, mitähän tämä on? Tai jotain omena. Tää on niinku omena vanukasta. Muistaakseni siinä pussissa luki joku Apple Crunch mysli tai joku mun mielestä tämän tyylinen. Voi olla, että olen lukenut myös väärin siitä lukihäiriöisenä. Koska ei tää mysli ole nähnytkään, mutta hyvää se on. Siinä on tommosia omenapaloja ja tommoista vanukasta ja jotain muutakin. Mut kuitenkin. Eilen kun kävin sitä kalottireittiä, niin jäi mieleen semmonen asia, niin kuin mitä vähän halusin pohtia. Tai jäin pohtimaan sitä ja mietin, että nyt voisin niin kuin teillekin tässä siitä kertoa, kun mä ihmettelin tosi suuresti, kun siinä kävellessäni ensin tuli vastaan, tai siis ohi tuli semmoiset 2 mua vanhempaa naista, reippaasti vetivät siinä rinkkojen kanssa ja pysähtyivät siihen juttelemaan ja kysyivät, tai toinen kysyi sit siinä, että ollaanko me jo Norjan puolella. Ja mä sitten totesin, että ei olla vielä, että tästä on vielä joku 3,5 kilometriä Norjan rajalle. Ja näytin sitten kartasta, mikä mulla oli kädessä, että missä me ollaan ja missä on se Norjan raja. Ja sitten he kertoivat, että he on menossa haltille, tai kysyi itse asiassa multa, että onko mä menossa haltille. Ja mä vastasin, että en ole menossa. Ja he sitten sanoivat, että he on menossa sinne haltille. Ja sitten he jatkoi siitä matkaa ja kiitteli. Ja sitten mä jäin miettimään, että lähteekö ihmiset oikeasti tänne ilman karttaa. Mähän en tiedä, oliko heillä kartta jossain siellä rinkan uumenissa. Mut mulle ei tulisi mieleenkään lähteä ilman karttaa tämmöiseen paikkaan, että vaikka mä olisin menossa sitä merkittyä reittiä sinne haltille, niin mä ottaisin silti kartan. Että jotenkin ei kävisi niinku tosiaan mielessäkään lähteä ilman karttaa. Mutta sitten myös toinen semmonen yksinäinen nainen ohitti mut, kun olin taukoa pitämässä. Ja hän kysyi kanssa, että ootko menossa Saarijärven suuntaan? Niin sanoin, että oon. Ja sitten hän vaan sanoi, että no hyvä, että hän katsoi siellä niitä semmosia niinku opasviittoja, jotka oli tosi jotenkin epäselvästi ollut, että se viitta oli vähän niinku näyttänyt, että Termisjärvi olisi niinku tänne päin. Ja sitten hän oli yrittänyt miettiä, että mihin suuntaan hän lähtee. Ja sitten siinäkin kohtaa tuli tämä sama ajatus tavallaan, että eikö hänellä ollut karttaa tai eikö hän ehkä osannut lukea karttaa, että jos on sitten pohtinut, että se on kuitenkin sitten tänne päin, mutta tuo kalottireittihän tosiaan on merkitty, niin silleen varmaan ihmiset turvautuu siihen,
ja sen takia lähtee ilman karttaa. Et itellä tietysti kun mä tuosta en seuraa sitä reittiä, niin pakko olla kartta, tätä muuten selviäisi. Mutta joo, tämmöistä pohdintaa tähän aamuun, että se jäi mietityttää, että mitä sitten jos vahingossa jotenkin lähteekin siitä, ei tunnista tai ei vaikka näe seuraavaa sitä semmoista reittimerkkiä ja sitten lähdetkin vahingossa jotain poronpolkua tuolta. Okei, toi kalottireitti on tosi tallattu ja iso, mutta kaikkialla merkityt polut ei ole noin selkeitä. Niin ottakaa varmuuden vuoksi kartta. Mut joo. Nukuin noin 11 tuntia. Pikkasen väsytti illalla ja ihan hyvin sain nukuttua. Tänä yönä paremmin kuin viime yönä. Mulla käy aina silleen, että kun mä aloitan vaelluksen ja sen rinkan kantamisen, niin mulla jotenkin niin kun lantiosta tai lonkista jotain vetää jumiin siitä lantiovyöstä. Ihan sama minkä rinkan kanssa mä kannan. Ja se ei ole mulla mitenkään ihan tosi kireellä, että niinku renkiertolakkaisi, mutta kuitenkin jotain sitä ärtyy silleen, että varsinkin eka yö, yleensä myös tokakin yö, on silleen, että mun jalat niinku vaan palelee. Et ihan sama kuin paljon mä pistän sinne untuvaa ja lämpöä ja muuta, niin tuntuu, että sinne ei vaan niinku kierrä veri. Ja se vaikuttaa tietysti siihen, että tuntuu, että mä palelen niinku muutenkin. Mutta nyt tänä yönä ei enää ollutkaan sitä. Se oli vaan viime yönä ja nyt mä nukuin tosi hyvin ja jalat tuntui lämpimiltä. Niin oli oikeinkin hyvä yö tähän väliin. Yöllä saattoo välillä enemmän, välillä vähemmän mut oli silleen lämmin, että mulla on tää niinku mun 2 vuoden ajan pussukka. Mä vähän mietin, että riittääkö tää, kun tässä on naisten komfortti on +7. Ja nyt on ollut semmoista 7-8, mutta pitäisi olla niinku, oliko siis 7-6 astetta niinku yöllä. Pitäisi tipahtaa tässä viikon aikana niin kuin muutamana yönä johonkin 3 asteeseen ainakin näiden ennusteiden mukaan. Mutta nyt on kyllä pärjännyt niin hyvin, että ei tule varmaan ole ongelmaa. Ja mä muistaakseni mun UKK-vaelluksella mä nukuin täällä pussilla. Ja mulla oli silloin tosi lämmin ja silloin oli vain joku +1 ehkä yöllä. Nukuttiin laavussa kaverin kanssa, niin joo. Ja kyllähän sitä sitten, jos on kylmä, niin sitten vaan nukkuu vähän huonommin ja näin ei tässä nyt kuitenkaan mitään paleltumisen vaaraa ole. Mutta joo. Minäpä jatkan tästä aamupalan syöntiä ja sitten alan laittaa kamoja kasaan. Mä ootan, että toi tarppikangas vähän kuivahtaisi, kun nyt ei sada ja muistaakseni nyt ei pitäskään enää sataa. Täytyy vähän vilkaista tonne, että miltä pilvet näyttää. Josko tänään saisin pakattua rinkaani vähän inhimillisemmällä työllä kuin eilen. Täytyy vähän ehkä uudelleen miettiä sitä järjestystä. Mä itse asiassa eilen mietin jo vähän päässäni sitä, että miten mä voisin sen uudelleen järjestää paremmin. Niin katsotaan, että toimiiko se minun ajatus myös käytännössä. Mutta tästä lähdetään. No niin, nyt on lähdetty liikenteeseen. Ja suunta on
tuonne tuon vähän isomman mäen juureen ja siitä sitten toki eteenpäin. Sää on ihan mukava, tämmönen puolipilvinen. Välillä paistaa aurinko ja välillä on pilvistä, mutta oikein mukava pieni tuuli. Rinkan pakkaamisen kanssa oli jälleen suuria haasteita. En taaskaan, tai siis niinku pakkasin rinkan ja olin silleen, että jes, että niinku tämähän meni kivasti ja tännehän jäi niinku kivasti tilaa tohon ja sitten nosta katsen niin silleen, että niin, mä unohdin mun teltan. Tai siis siinä se oli vielä pystyssä. Joten sitten taas uudelleen. Onneksi mulla on aika pieni teltta, se menee tosi pieneen tilaan, se on kevyt ja näin. Niin sain kiinni, mutta ei ole ihan niin kiinni tuo rinkka kuin mitä haluaisin. Mutta kyllä se siitä. Ajoittain täällä on tämmöstä rakkaa. Niin saa katsoa tarkkaan mihin jalkan saa laittaa. Mutta täällä on siis todella paljon helpompi ja nopeampi kulkea silti kuin mitä sitä kalottireittiä, mikä tuntuu jotenkin ajatuksena tosi hassulta. Mutta nytpä jatketaan matkaa. No niin, nyt ollaan päästy Sadkejavrille. Tällainen kivan kokoinen järvi. Ja sitten tässä vieressä kohoaapi samanniminen vaara. Ihan jylheä. Ja tässä nyt sitten lounasta hienoissa maisemissa. Vähän alkoi tuossa jo ole selkeästi energian puutetta, että ei oikein meinannut askel enää toimia ja koordinaatio siinä, että kun tuollakin suota ja sitten rakkaa käveli, niin meinasi olla kyllä nilkat kovilla, kun ei oikein niin kuin keskittyminen enää riittänyt siihen, että mihin sen jalkansa laittaa. Mutta tässä nyt sit vähän apetta, niin jaksaa sitten jatkaa. Ja jossain vaiheessa kun tänne päin tulin, niin meinas vähän usko loppuu iteltä, kun kattelin karttaa koko ajan, että missä mä meen ja suunnistin siinä. Ja mä koen olevani ihan hyvä suunnistamaan. Ja täällä nyt varsinkin kun näkyy tosi pitkälle, niin sinänsä se pitäisi olla tosi helppoa. Mutta se, että tää järvi ei näkynyt vielä niinku oikeasti tosta aika läheltäkään, niin sit meinas niinku usko loppu, että onko mä niinku jotenkin väärässä paikassa ja kaikkea. Ja mun edellisellä telttapaikalla toimi vielä netti, siis ihan 4G, täydet palkit, mikä on hämmentävää, koska me ollaan kuitenkin jo aika korvessa. Ja sit mä ajattelin, että no, että katsotaan, että josko toimis vielä puhelinverkko sen verran, että saisi katsottua niinku retkikartastosta, että missä mä meen. Ja jos ei saa, niin sit mä vaan luotan itseeni ja jatkan eteenpäin. Mutta toimi netti ja mä olin siinä, missä mä kuvittelinkin olevani. Mutta jotenkin tää järvi ei vaan näkynyt. Mutta sit mä muistin sen, että tuossa kartassahan mainitaan, että ne niinku tavallaan nousukäyrät, niin yksi käyrä on Norjan puolella 20 metriä. Suomessa se on 10 metriä. Niin sit tavallaan tuli semmonen, että no niinpä tietysti, että se on vaan ton nyppylän takana tuolla ja että mä en näe sitä järveä. Mutta tosi lähelle sai tulla ennen kuin ton näki, vaikka oikeasti kyseessä on kuitenkin tosi iso järvi, mitä nyt äsken jo videolta näitte. Niin näin. Mutta mun vesi alkaa pikkuhiljaa kiehuu, niin mä teen kahvia ja lounasta. Ja
Vitsit, että tää on muuten ihana tää untuva takki. Mä ostin uuden untsikan nyt tälle reissulle. Ja mä ostin miesten SK:n. Normaalisti mä käytän siis naisten XS tai S. Ja siis tää on niin ihana, kun tän voi vaan vetää kaiken päälle. Tälleen niin kuin tauolla ja illalla, ja sitten kun tää on untuva takki, niin kun tää on vähän väliä, niin sitten tää lämmittää tosi ihanasti, niin on kyllä kiva, että jonkun verran tuulee nyt tässä näin, niin on sitten hyvä pitää lihakset lämpimänä. Mutta palaillaanpas tosta sitten myöhemmin. Nyt on saatu syötyä. Ja kävin tuossa tiskaamassa astioita. Kävin hakemaan vettä tuosta järvestä. Ja harmittaa, että ei ollut videokuvaa päällä, koska astuin siihen yhdelle kivelle, minkä vielä kokeilin ensin, että se tuntui niinku vakaalta. Se näytti vähän siltä, että se ei välttämättä oo. No se oli vakaa niin kauan, kunnes mun painopiste siirtyi siitä. Tämä oli jo siinä niinku kivellä, mutta sitten kun lähdin siitä siirtyä vähän niinku seuraavalle, niin sitten se keikkasi se kivi. Ja vedin hienot turvat tonne. Niin olisi ollut hauska saada se videolle. Mitään ei sattunut. Sain toisella kädellä kiinni sitten viereisestä kivestä ja polvella tai niinku säärellä siitä, niin en tipahtanut edes siihen veteen. Mutta mulla oli siis kattila, Trangian kattila, tälleen, näin kädessä. Ja mulla oli siinä kyydissä lusikka, semmonen Alpkitin alumiini vai titaani, jotain tosi kevyyttä materiaalia oleva lusikka. Ja toisessa kädessä kuksa. Ja sit kun minä siitä lennähdin, niin totta kai se lusikkahan lähti sitten niin kuin suuntaan X tosta kattilasta. Ja vitsi, mä etin sitä. Siis mä etin sitä tuossa vaikka kuinka kauan. Tuossa on jonkun verran aallokkoa, joten vaikea nähdä siihen veteen. Sitten siinä on paljon niinku semmosia ihan kohtuullisen kokoisia kiviä. Niin se voi olla niinku missä välissä vaan. Oottelin, että niinku aurinko paistaa, että näkisin, että kimalteleeko se metalli siellä ja ei. Ja sitten mä luovutin ja siis vitsi, että otti päähän niin paljon, että jättää jotain roskaa tonne luontoon, koska siis eihän tommonen lusikka niinku häviä mihinkään. Se tulee olemaan siellä niinku ikuisesti. Ja sitten ajattelin, että lähden tuossa pakkailemaan kamoja ja menin vielä sitten etsimään sitä lusikkaa tohon rantaan. Ja sit sieltä niinku kivien välistä pilkahti, kun aurinko paistoi, niin semmonen pieni niinku heijastus. Ja sit mä olin silleen, että ei vitsi, että onko se tuolla. Ja ei muuta kuin sitten niinku käsi kyynärpäätä myöten sinne sille, että se on tuolla, että miten mä saan sen. Ja se oli vähän jumissa siellä niinku kivien välissä, mutta ihan tuurilla mä löysin sen. Siinähän on. En jättänyt roskaa luontoon ja sain lusikkani takaisin, koska mulla on siis tämmönen niinku koko setti näitä aterimia. Ja nää on siis tosi kevyitä, nää on tosi hyviä ja nää saa silleen yhteen. Ja sit mä mietin, itse asiassa just äsken kun mä söin, niin mä mietin, että miksi mä edes otin tän haarukan mukaan, että enhän mä tee tällä mitään. Ja sit siinä kohtaa, kun mä luovutin ekan kerran sen lusikan etsimisestä, niin mä mietin, että no, kyllähän tuolla haarukallakin pärjää. Että, nyt hyvä, että se tuli mukaan, mutta voi veljet, että niinku, en tiedä millä tuurella mä sen löysin äsken sieltä, mutta olen onnellinen. Toisekseen, ainakin itselleni muistiin aivan julmetun hyvää. Muistaakseni toi oli Realin tommonen beef stew. Niin siis ihan törkeä hyvää. Toi ruoka on ollut mulla varmaan joku 2 vuotta siellä mun retkihyllyssä. Ja
aina on mukaan ollut jotain mielenkiintoisempaa niin kuin, otettavaa mukaan ja se on siellä odotellut aikaansa ja nyt mä sitten sen sieltä otin. Ja ihan todella hyvää. Täytyy katsoa, saako niitä edes mistään enää. Valmistetaanko sitä enää. Mulla on tapana nuo retkiruuat pakata, niin kuin esimerkiksi tämäkin, niin tommoseen paperipussiin kautta muovipussiin, jos ne on tosi rasvasia. Ihan siis sen takia, että säästää aivan tautisesti tilaa tuolta rinkasta. Siis semmonen niinku tyhjöpakattu retkiruokapussi, niin sehän siis vie ihan hirveästi tilaa tuolla. Ja painaakin jonkun verran, koska se tarkoitus on se, että sä tietysti teet sen ruuan niinku siinä. Mutta kun mulla on noit rangien kattilat, niin mä teen sitten mieluummin niinku niissä sen ruuan. Niin sen takia nyt on ihan varma, että oliko toi se Realin, mutta ei mulla mun mielestä muuta beef stewtä ole ollut kuin se Realin. Ei ole maksettu mainos. Mut joo, oli kyllä maittavaa ja ravitsevaa ja nyt mä lähden tästä sitten jatkamaan matkaa. Katsotaan mihin asti sitä jaksaa mennä. Tarkoitus lähtee... missä me ollaan? Tosta välistä. Sinne mennä. Kyllä minun onni, että vesi on näin matalalla. Nyt olisi tarkoitus siis mennä Heargejohkasta ylitse. Ja sehän siis näyttää tältä. Tää on varmaan monessakin kohtaa vuotta paljon pahempi ylittää. Nyt tästä pääsee todennäköisesti niin, ettei tarvii edes vaihtaa kahlausläpökkäitä jalkaan. Tervetuloa Tarinatuokioon. Mulla oli hyvin onnistunut vaellus, mutta kuvaus ei onnistunut ihan niin hyvin. Ja nyt on tosiaan sitten pienen tarinatuokion aika, että mitä siellä oikein tapahtui. Se oli sunnuntaita, kun kuvailin viimeisimpiä videoita sieltä. Ja se oli aika pitkä päivä. Vaelsin joku noin 10, vähän reilu 9 kilometriä. Ja se vei melkein saman verran tunneissa aikaa. Eli eteneminen oli todella hidasta. Keskimäärin sen about kilometrin tunnissa. Pidin sen yhden ruokatauon ja muuten niin kuin en hirveästi taukoja pitänyt. Ja sitten pääsin sinne mun leiripaikalleni ja pistin leirin pystyyn ja rupesin lataamaan tai ajattelin ladata niin kuin puhelinta ja kaivoin powerbankin ja laitoin sen kiinni puhelimeen ja powerbank sanoikin, että hän on tyhjä, mikä pääsi vähän yllättämään, koska se oli täyteen ladattu 20 000, onko se milliamperi, se yksikkö siinä, mutta siis iso powerbank. Ja mä olin kertaalleen siitä ladannut ja se oli edelleen niin kuin täynnä, kyllä, silloin edellisen päivän aamuna. Mä luulen, että siinä on käynyt niin, että siinä powerbankissa on semmonen niinku painonappi, mistä saa muun muassa nähtyä, että paljonko siellä on sitä virtaa.
Ja en tiedä saako sen siitä tavallaan vähän niinku päälle. Mutta ainakin se niin kun siinä kohtaa tosiaan näyttää sen, että paljonko siellä on virtaa jäljellä. Niin mä oon varmaan siis pakannut sen rinkkaan niin, että se on onnistunut sitä nappia niin kuin koko aika jotenkin painamaan ja se on sitten kuluttanut sieltä sitä virtaa. Ja sitten toki myös sillä aika kylmällä säällä oli varmasti tekemistä asian kanssa. Mutta siinä kohtaa oli sitten vaan todettava, että nyt ei pysty enää kuvaamaan no siinä sitten se ilta otti jonkun verran päähän, mutta totesin, että kuitenkin se kuvaaminen ei ole se pointti, miksi minä tätä teen, miksi minä vaellan. Ja sitten päätin, että minä nautin täysin siemauksin nyt sitten siitä itse vaeltamisesta. Ja oli kyllä todella hieno reissu. Mä maanantai-aamuna heräsin siitä sen järven rannalta ja oli tosi kaunis keli. Siellä tunturit, aurinko paistoi tuntureihin ja ihan siihen mun teltan viereen mä menin hakemaan vettä. Ja itse asiassa mä menin tiskaamaan siinä kohtaa. Menin tiskaamaan aamupala astiat ja mun teltalta oli ehkä 10 metriä siihen järvenrantaan ja menin siihen ja tiskasin ne astiat tai otin siitä niinku tiskivettä ja nousin ylös ja sitten yhtäkkiä mä niinku jotenkin havahdun, että sen ihan mun teltan niinku takana on valtava porotokka, jotka katsoi minua yhtä hämmästyneesti kuin minä heitä, että mistä te siihen ilmestyitte, mutta ei ne sitten häiriintynyt. Mä kävelin siitä rauhakseen siihen mun teltalle ja ne oli ihan siinä niin kuin, sanotaan, että lähin oli varmaan 5 metrin päässä siitä mun teltasta, se oli ihan oikeasti seiso siinä vieressä. Ja ne kyllä katsoi mua pitkään ja tarkkaili. Ja minä tarkkailin heitä, mutta sitten se tokka kävi siihen lepäilemään ja kävi tosiaan pitkäkseen siihen maaten. Ja se oli jotenkin tosi hieno hetki, että olivat niin siinä niin kuin lähellä ja eivät häiriintyneet siitä mun olemisesta. Ja sitten lähdin siitä eteenpäin vaeltamaan ja olikohan se sitten, että mä menin siitä Kuonjarjoen Tuvalle, muistaakseni. Se vaelluspätkä ei ollut kovin pitkä. Ja sitten olin yhden yön siellä Tuvalla. Sielläkin oli tosi hienoja kohtaamisia, oli kiva nähdä ihmisiä ehkä jo siinä kohtaa. Ja siellä oli Tuvalla semmonen, hän oli alun perin Ukrainasta, mutta asui Espanjassa. Semmonen mies, joka oli tekemässä niin kuin tosi pitkää vaellusta. Hänellä oli siis monta kuukautta aikaa ja sanokohan jotain 700-800 kilometriä. Hän oli lähtenyt niin kuin Norjan puolelta jostain jo ihan useita viikkoja aikaisemmin. Ja hän oli sitten Suomessa ja sitten hän jatkoi siitä vielä Ruotsiin ja en muista minne kaikkialle, mutta hän paljon kyseli niin kuin Suomesta ja Suomen luonnosta ja eläimistä ja niin kuin siitä luontosuhteesta tai kulttuurista, että mitä meille opetetaan peruskoulussa. Hän oli niin kuin kiinnostunut niistä asioista ja meillä oli tosi niin kuin mielenkiintoinen kiva keskustelu siinä illalla. Ja sitten siihen tuli vielä yksi suomalainen sitten illalla. Ja kolmistaan sitten saatiin siellä nukkua Tuvassa ja se oli ihan niinku ihan kiva yö kyllä.
sitten siitä seuraavana päivänä, elikkä sitten siitä seuraavana päivänä, eli olisiko se tiistai sitten ollut, niin lähdin suoraan siitä Kuonjarjoen tuvalta sen joen yli ja lähdin kohti Viittakurua. Enkä ollut ajatellut siitä siis nimestä sen enempää mitään, että sillä olisi mikään merkitys, kunnes sitten pääsin sinne itse Viittakuruun ja tajusin, että tosiaan tällähän on ihan niin kuin merkitys. Siellä on siis viitta siellä Viittakurussa. Ja nyt jos haluaa tietää, että minkälainen viitta siellä on, niin täytyy ehkä itse mennä katsomaan tai en tiedä löytyisikö Googlestakin. Mutta en ollut ajatellut, että sillä nimellä on sen tähdellisempää merkitystä. Mutta se oli kuitenkin ihan hieno havaita. Tosi vaikea kulkunen, että niinku rakkaa saa kulkea kyllä pitkän pätkän, jos sitä kautta menee. Talvella voi olla tietysti hiihdettävissä, mutta kyllä siellä sen verran isoa kiveä on, että niinku, kyllä täytyy paljon lunta olla, että sinne voi hiihtäen lähteä. Ja sieltä sitten jatkoin etelään ja olisikohan ollut Salmijärvi, minkä rannalle sitten päädyin seuraavaksi yöksi ja se oli kans tosi hieno. Koitin siinä illalla vähän kalastella, mutta eipä sieltä mitään noussut ja vedenpinta oli tosiaan kyllä niin matalalla sen koko reissun ajan, että olisi varmaan pitänyt niin kuin löytää vähän syvempiä vesiä sitten tai mennä sinne niin kuin sitä Salmijärveäkin vähän sinne niin kuin pidemmälle. Mutta siinä oli kans oikein mukava vietellä yötä, löytyi hyvä telttapaikka ja yöt oli kaikki aika samanlämpöisiä. Semmoista ehkä 3-4 astetta oli siellä loppuvaiheessa yölämpötilat ja se oli ihan ok, oli ihan riittävät, vaikka mä alkuun mietin, että riittääkö toi mun makuupussi, niin oli tosiaan ihan tarpeeksi lämmin. Ja sitten sieltä Salmijärveltä seuraavana päivänä menin sitten taas kohti tupaa ja nyt mulle iski just kauhean blackout, että mikä tämän tuvan nimi oli. Onko se Salmijärven tupa? Ei, se ei voi olla. No ehkä. Kuitenkin. Tää tyyliin niin kuin suosituin tupa ja se, joka on just niin kuin tässä, oliko tänä vuonna vai viime vuoden puolella, niin uusittu. Eli sinne on tullut uusi tupa. Ja oli kyllä hieno tupa, tosi avara, mutta mietin kyllä, että siinä ehkä niinku olisi voinut sitä niinku tilaa käyttää hyödykseen ehkä vähän paremmin, että keskellä tupaa oli kamiina. Se kamiina oli jossain vaiheessa siis siirretty siihen keskelle tupaa, se oli aikaisemmin ollut siinä vähän niinku keittiön vieressä. Mutta hieno tupa oli. Ja se on tosiaan se niin kuin ensimmäinen tupa, mikä tulee vastaan, kun kävelee kalottireittiä kohti Haltia Kilpisjärveltä. Ja tosiaan ilmeisen suosittu. Ja mä vähän odotin, että josko sinne sitten kanssa tulisi niin kuin porukkaa, että sais vähän jutella. Mä olin siellä varmaan joskus 1 aikaan iltapäivällä. Ja silloin siinä oli muutama niin kuin lounasruokailija, tai tuli samaan aikaan mun kanssa siihen tuvalle. Mut he jatko matkaa. Ja jäin sinne sitten yksin. Ja olin siellä sitten yksin koko illan ja koko yön. Eli niin kuin päivälläkin siinä monta tuntia odottelin, että josko sinne joku tulisi, jonka kanssa voisi vähän jutella. Joo. No sitten
sieltä jatkoin kohti Kilpisjärveä seuraavana päivänä. Otin tosi rauhallisen aamun, tosi niin kuin pitkään siinä olin ja söin itse asiassa lounastakin siinä tuvalla ja totesin, että mä teen semmoisen lyhyen päivämatkan, siis ihan muutaman kilometrin. Ja katselen sitten, että mistä löytyisi hyvä paikka. Olin katsellut kartasta jo vähän ennakkoon semmoista paikkaa, missä voisi olla hyvä yöpyä seuraava yö. Ja siis siellä oli niin paljon telttoja sitten kuitenkin siinä kohtaa, että mä jatkoin siitä eteenpäin ja sitten mä totesin, että että se oli tosi hieno paikka, missä mä olin sen ensimmäisen yön. Että jos menis sinne asti ja siitä oli sitten enää niin kuin muutama kilometri tosiaan sinne autolle. Mutta mulla oli siinä vielä sitten muutama päivä aikaa. Eli periaatteessa sitten niin kuin 1 päivä ylimääräistä, mutta menin sitten sinne asti kuitenkin ja pistin teltan pystyyn. Ja sitten tavallaan viimeisen päivän pidin lepopäivänä. Eli sitten mä vaan olin siinä ja nautiskelin siitä maisemasta ja olostani ja kävin vähän niin kuin kävelemässä siinä ympäristössä, mutta en tehnyt mitään sinänsä ihmeellistä. Olin ja nautiskelin. Ja tosiaan sitten viimeisenä päivänä niin oli sitten vaan autolle marssi. Eli 10 päivää siitä sitten niin kuin periaatteessa kokonaisuudessaan tuli. Tai no miten sen laskeeko ensimmäisen ja viimeisen päivän mukaan periaatteessa 9-11 päivää riippuen miten sen nyt sitten haluaa laskea. Mutta oli tosi hieno reissu, oli tosi hienoja kokemuksia ja vähän tosiaan harmittaa, että ei saanut kuvailtua sitä. Siellä oli niin hienoja maisemia jossain vaiheessa ja hienoja telttapaikkoja ja muuta, että olisi ollut kiva saada niistä kuvia, mutta välillä käy näin ja onneksi ne on minulla nyt sitten muistoissa ne hetket sieltä ja sitten ensi reissulla sitten taas toivottavasti pystyy vähän paremmin kuvailemaan. Silloin sunnuntaina, milloin multa akkukin loppui, niin löysin sieltä Norjan puolelta semmosen valtavan kokoisen poronsarven. Ylitin semmoista tunturia vähän sieltä niin kuin en ihan huipulta, vaan meni vähän sitä rinnettä pitkin. Ja se oli silleen nojallaan kiveä vasten. Ja mä ajattelin, että joku on jättänyt sen siihen, mutta kyllä se varmaan on poro itse, joka sen on siihen jättänyt ja se on ollut siinä pitkään. Se oli selkeästi jo semmonen vanha sarvi, vähän vihertynyt ja se oli siellä maassa ehkä semmoisen 10 senttiä siellä vähän niin kuin ruohikon kattosammaleen alla, mitä siinä kasvoi. Ja semmosia niin kuin mikrohalkeemia siellä täällä, mutta siis se oli niin hieno ja ihan valtavan kokoinen. Siis silloin se toki vähän silleen kaartuu, mutta siis sanotaan, että jos sen pistää pystyyn, niin sillä on varmaan korkeutta semmonen 70 senttiä. Ehkä, et ihan valtavan kokoinen ja se tosiaan sitten taittuu sieltä ylhäältä. Mä laitan siitäkin kuvan tähän näin. Kannoin sitä sitten koko loppuretken mukana, niin sitä sarvea. Onneksi se ei painanut paljon, että tosiaan vanha sarvi sen verran hapertunut, että ei ollut kovin painava. Tuolla tuli kyllä niin kuin aliarvioitua se maaston vaikeus tosi pahasti. Elikkä niin kuin kulkeminen oli tosi hidasta. Ja siitä syystä mä sitten jossain kohtaa jouduin toteamaan, että mä en lähde sinne Kodejärvelle, koska sinne olisi ollut aika pitkä matka vielä. Ja semmoista kivikkoa, eli
tosi hidaskulkusta. Niin sit mä totesin, että mä en nyt tällä reissulla sitten lähde sinne. Mutta ehkä sinne vielä joku päivä sitten pääsee. Osakseen kuljin siis sitä kalottireittiä, mikä oli niin kuin, varsinkin se alkupätkä oli kyllä todella haastavaa, hidasta, mutaista. Mutta sitten siellä myöhemmin kävelin pienen pätkän kanssa sitä ehkä jonkun kilometrin verran, niin se oli sieltä kyllä ihan hyvässä kunnossa. Eli ehkä se meneminen sitten nopeutuu, jos on haltille menossa. Valtaosa ihmisistähän siellä tietysti niin kuin ketä vastaan tuli ja ketä siellä tuvalla sitten tapas, niin oli menossa haltille tai tulossa sieltä. Että oli itselle niin kuin jotenkin tosi vapauttavaa ja silleen kiva mennä omia polkuja. Et siellä ei tosiaan polkujen ulkopuolella kyllä juurikaan ketään näkynyt, varsinkin sitten kun meni sinne Norjan puolelle. Ja aivan valtavan upeita maisemia, vaikka mä en varsinaisesti huiputtanut yhtäkään tunturia. Mä en oo ehkä semmonen niin kiipeilijä, että mun tarvitsisi päästä sinne huipulle, koska niitä maisemia voi ihailla myös sieltä rinteeltä ja ne on vaan niin kuin valtavan kauniita. Et se, että kun kiipee huipulle, niin sehän on vaan tosi raskasta sekä sinne meno että se alastulo. Alastulokin ottaa yllättävän paljon, esimerkiksi polviin, jos on vähänkään jyrkempi rinne. Säät oli tosi suotuisat. Muutamana päivänä tuli sadekuuroja silloin alkuun, mutta siis sen jälkeen oli pääsääntöisesti aurinkoista tai pilvistä, pieni tuuli ja lämpötilat oli niinku siellä 10 asteen tuntumassa. Ja kun se ollut toka viikapäivä, kun oli siis, kun se oli se päivä, kun mä kävelin sen viimeisen niinku rinkkavaelluksen, eli siis niinku periaatteessa kolmanneksi viimeisin päivä, niin silloin oli 15 astetta lämmintä ja mähän lähdin vaeltaa samalla tavalla kuin mä lähdin kaikkina muinakin päivinä, eli siis villapaita päällä. Ja sit mä olin jo jossain niinku yli puolen välin ja ihan hirveä hiki ja sit mä vaan totesin, että no, et en mä nyt enää pysähdy, että mulla on tästä niinku ehkä muutama kilometri perille, että nyt mä vaan meen. Ja se oli kyllä raskas pätkä, kun oli niin kuuma, mutta eipä se haitannut. Saahan sitä sitten juomalla takaisin nestettä. Ja sitten sinä iltana, kun oli tosiaan tosi lämmin ja ei juurikaan tuullut, niin oli kyllä hyttysiä sitten, mutta onneksi ei mitään ihan hirveätä määrää. Et oli kyllä tosi suotuisat kelit niin kuin vaeltamisen kannalta olla tuossa elokuun lopulla, syyskuun alussa. Ainakin tänä vuonna. Joen ylitykset oli tosiaan tosi helppoja. Valtaosasta pääsi ihan niin kuin kuivin jaloin vaihtamatta kahlaustossuja jalkaan. Ja poroja näkyi paljon. Se nyt ei ehkä yllätä ketään, mutta se oli aina kiva seurata. Silloin viimeisenä kokonaisena päivänä, kun mä olin siinä telttapaikalla, niin kuin vaan olemassa ja mä olin siinä teltassa jossain vaiheessa ja sitten mä kuulin jotain ryminää ja katoin sitten teltasta pihalle, niin ihan siinä mun niin kuin teltan vieressä oli poroja. Jäin siitä kattelemaan ja sitten oikein säikähdin, kun sieltä niin kuin toiselta puolelta juoksi tai jolkotti siitä aivan mun teltan vierestä. Siis hyvä, ettei kompastunut niin kuin telttanaruihin. Niin toinen poro
Ja se jotenkin oikein säpsäytti, kun se tuli niin hiljaa sieltä ja sitten yhtäkkiä se rymistää siitä ohitte, niin oli kyllä hienoja kokemuksia sitten porojen kanssa. Ja sitten siellä tosiaan, eihän ne nyt enää mitään pieniä vasoja ollut, mutta kuitenkin on ne aika pieniä vielä tuossa kohtaa, niin niitä oli hauska seurata, kun ne selkeästi niin kuin oli kauhean uteliaita, mutta arkoja ja yritti sitten seurata niin kuin vanhempien esimerkkiä, mutta hyvin nopeasti kyllä juoksivat sinne sitten turvaan tokan keskelle tai sinne vanhempien luokse. Mutta semmonen reissu siitä sitten tuli. Ja kuten sanottu, niin tosi hieno reissu oli. Ja katsotaan, josko tässä syksymmällä pääsis nyt sitten vielä johonkin käymään. Voi olla, että ei välttämättä, koska on aika paljon niin kuin töissä tapahtumaa itsellä tällä hetkellä ja muutoksia, niin voi olla, että se vie sitten sen verran, että ei ole oikein semmoisia, mutta jos jonkun pari päivääkin pääsisi tässä sitten vielä jossain käymään, niin katsotaan, josko sieltä sitten tulisi vähän laadukkaampaa kontenttia kuin tämä minun höpöttely kotisohvalla. Joo, eli seuraavaan reissuun varaudun sitten useammalla powerbankilla. Ja toivottavasti saan sitten kuvattua vähän paremmin reissua teillekin. Kiitos kun katsoit, jos jaksoit katsoa tänne asti minun höpinätkin. Ja tosiaankin seuraavalla videolla sitten taas jatketaan. Moikka!